Moikka moi, mä oon Kaisla. Tänään mä aion esitellä itseni vähän tällä videolla ja samoin kertoa vähän, että minkälaista sisältöä täällä on odotettavissa tällä kanavalla. Mä käyn tän läpi tämmöisen 10 haastekohdan kysymyksen kautta. Ensimmäisenä kysymyksenä on, että miksi päätit aloittaa kanavan? Ja no, mä oon siis kuvataiteilija ja opeopiskelija, joten kirjasuositukset, lukemiseen innostaminen ja taide on kaikki lähellä mun sydäntä. Toisaalta sitten mä myös luen vähän liian paljon hyviä kirjoja, että mä ehtisin puhua niissä kaikista tarpeeksi ja käymään niitä lukukokemuksia läpi ilman, että musta tuntuu, että ne saattaa niin kuin jäädä helposti unohduksiin. Sitten toisaalta mun mielestä on näppärää saada kirjasuositukset tätä kautta menemään perille ihmisille. Toisaalta aika iso asia on se, että mä huomasin tämän vuoden puolessa välissä, että mä oon lukenut enimmäkseen englanniksi, joka johtuu siitä, että mä seuraan tosi paljon kirjasomea ja aivan erityisesti kirjatubea. Ja koska suomenkielistä kirjatube-sisältöä on aika vähän, se tarkoittaa sitä, että mä seuraan väkisinkin hyvin paljon englanninkielistä kirjatubea, jossa tulee sitten paljon kiinnostavia kirjoja vastaan. Siinä ei varsinaisesti ole mitään pahaa, mutta mulle tuli vähän aika sitten vastaan tällainen postaus, ja mä jäin miettimään sitä, miten paljon meillä on kirjallisuutta, joka jää jatkuvasti muun kirjallisuuden jalkoihin. Aivan erityisesti, kun huomaan, että myös suomalainen kirjasome ottaa tosi paljon vaikutteita englanninkielisestä kirjasomesta, niin entistä vähemmän sellaiset kirjat, jotka on vaikka omakustanteisia tai pienkustantamon julkaisemia, niin saa sitä huomiota, minkä ne ansaitsis. Joten mä huomasin, että tää oli sellainen hyvä paikka mun tarttua tähän ja ihan itsekin haastaa itseäni lukemaan enemmän suomenkielistä ja pienimuotoisemmin julkaisua kirjallisuutta. Ja sen lisäksi tuoda siis esille suomalaista kirjallisuutta ja monipuolisempaa kirjasisältöä. Seuraavana kysymyksenä, mitä uutta tuot kirjatube-maailmaan? Tosiaan suomalaista kirjatube-sisältöä on hyvin vähän. Mä rakastan kaikkia suomalaisia kirjatubettajia ihan tosi paljon. Ne on kaikki ihan äärimmäisen ihania ja sen lisäksi on saanut myös mut haluamaan tehdä tätä. Joten mä rakastan niitä ja linkkaan tuohon alapuolelle joitain niitä tilejä. Ehkä se, mitä mä koen tuovani, on semmonen, että mä haluaisin sellaisia järkäleitä ja tiiliskiviä ja niin sanotusti vaikeita kirjoja tuoda vähän matalakynnyksisemmin saavutettavaksi. Ja sitten ihan sellainen analyyttinen, taiteellinen asenne ja ehkä opettajuus on sellaisia asioita, jotka näkyy sitten niissä kirjasisällöissä ja siinä, että millä lailla mä puhun lukemistani kirjoista. Mä tosiaan haluan suositella suomalaisia kirjoja, mutta sitten mä haluan myös keskittyä tietokirjoihin ja mä haluan keskittyä lasten ja nuorten kirjoihin. Ja haluan tuoda esille siis myös ei juuri julkaistuja Aallonharjan huipun megasuosittuja kirjoja, vaan mä haluan puhua myös vähän vanhemmista kirjoista. Toistaiseksi mä oon tosiaan lukenut hyvin paljon juuri tämän tyyppistä kirjallisuutta tässä viime aikoina, siis enemmän kuin mitä normaalisti, joten nämä tulevat videot ei vielä ole sitä sisältöä, mitä mä toivoisin, mutta ehkä tässä ajan kanssa me päästään vähän siihen suuntaan. Seuraavana kysymyksenä on, että mitä odotat tältä kanavalta? Se, mitä mä odotan, on kirjakeskustelu ja aivan erityisesti siis toivoisin keskustelua niistä kirjoista tietenkin, mitä mä oon lukenut. Toivoisin myös kirjasuosituksia ja kaikenlaista sellaista lukemiseen liittyvää puhetta ja ajatuksia. Sen takia mä tänne olen tehnyt, että mä haluaisin vuorovaikuttaa näiden teemojen ympärillä. Seuraava kysymys on, että miksi rakastat lukemista? Ja tää tietenkin on aika järkälemäinen kysymys. Mä oon aikaisemmin ajatellut, että se, että pääsee asettumaan toisen asemaan ja saa omaan elämänsä rikkautta silleen, että voi kokea millä lailla muut ihmiset ja nähdä millä lailla muut ihmiset ajattelee, omaksua erilaisia uusia ajattelutapoja ja kehittää omaa ajattelua ja monipuolistaa omaa maailmankuvaa. Että se on kaikki niin kuin tosi tärkeää. Ja mä oon edelleen sitä mieltä, mutta mulla on nyt myös semmoinen koko ajan vaan kasvava käsitys siitä, miten paljon kirjallisuus on muuttanut mua ihmisenä ja miten nimenomaan lukeminen on saanut musta sellaisen kuin mitä mä oon. Ehkä kun on lukenut monipuolisesti, niin sitten sen myötä myös se, mitä arvostaa kirjoissa, on yhä laajemmin kaikki asiat. Eli joo, tarinan kerronta, tarinoiden kuuleminen, se kaikki on tosi ihanaa. Seuraava kysymys on, että mikä kirja sai sinut rakastamaan lukemista?
No lapsena äiti on lukenut mulle hyvin paljon lorukirjoja. Ne kaikki on ollut mulle tosi tärkeitä ja syöpynyt mun päähän ikuisiksi ajoiksi. Sitten mä muistan, että koulussa jotkun Vahtramäen Eemelin ääneen lukemishetket on ollut tosi lämpimiä ja ne edelleen elää tosi lämpiminä muistoina. Sitten sellaiset yksittäiset kirjasarjat, kuten Seitsemän tassua ja Penny, Torrey Haydenin kirjat, ne on ollut sellaisia, jotka on saanut mut tajuamaan, että mä voin lukea vähän enemmän etiikasta ja moraalista kirjoja. Ne on muuttanut mua tosi paljon ja ollut tosi suuria semmoisia fanituksen kohteita. Ja sitten Seita Parkkola tai myöhemmin Vuorela ja Niina Repo, heidän kirjat on ollut myös tosi ihania. Sitten ehkä 2014 tapahtui sellainen uudelleen rakastuin lukemiseen Kafka rannalla Murakamin kirjan ja Kunderan Olemisen sietämättömän keveyden myötä. Nämä molemmat oli niin uskomattoman suuria lukukokemuksia, että se tavallaan sitten sytytti semmoisen aivan uuden aikuisien lukuinnostuksen. Seuraava kysymys on, että milloin opit lukemaan? Ja mä sanoisin, että 4-vuotiaana, ehkä vähän alle jo. Mä luin tosi aikaisin. Ennen kuin mä itse luin, niin mulle luettiin tosi paljon. Eli oon lukenut aina. Seuraava kysymys on, että mitä haluat kysyä muilta kirjatubettajilta? Mä ajattelin, että mä voisin kysyä, että minkälaisia keinoja on ylläpitää sitä innostusta tehdä videoita sen alkuinnostuksen jälkeen. Sitten mä kiinnostaisi tietää vähän, että millä lailla tasapainottelette erilaisten kirjasomeen välillä. Että miten paljon niin kun, huomiota saa joidenkin muiden someen kautta, koska tää tällainen pidempi formaatti tietenkin on vähän vähemmän populaaria kuin vaikka joku kirja TikTok. Seuraava kysymys on, että mitä haasteita uskot kirjatubettamisen tuovan? Mä sanoisin, että ihan tosi paljon. Se, että mä esiinnyn kameran edessä on yksi iso haaste. Samoin omien ajatusten sanottaminen on yksi tosi tärkeä aspekti sille, että minkä takia mä haluan tehdä tätä tällaisessa videoformaatissa. Mä haluan opetella sitä. Sitten ihan vaan siis niin kuin täydellisyyden tavoittelu ja se, että saan aikaisiksi videon silleen, että mä saan sen tehtyä loppuun saakka. Ne on vaikeita asioita, joiden kanssa tulen kamppailemaan. Missä tykkäät lukea? Jos vois semmoisen ultimaattisen haavepaikan, niin se olisi semmoinen ikuinen junamatka. Mä haluaisin lukea siis aina junassa, jos vaan mahdollista. Ehkä se on jotenkin se, että on irtaantunut niin kuin tästä muusta arkiympäristöstä ja velvollisuudet on jossain siellä takana. Tai se hurina ja ne ohi kiityvät maisemat. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on mun mielestä paras paikka lukea. Mutta koska mä en junaile edes viikoittain tai edes kuukausittain oikeastaan, niin mä sanoisin, että se missä mä sitten luen loppujen lopuksi on kotona, sängyllä, keittiössä, sohvalla tai sitten koulussa, bussipysäkillä, ihan siis odottaessa eri asioita, niin mä kannan kirjoja mukana ja sitten myös siis tykkään käydä kävelyillä ja siivota esimerkiksi kuunnelleen äänikirjoja joka paikassa. Seuraava kysymys on, että mitä tykkäät tai et tykkää lukea? No, mä tykkään monenlaisesta kaunokirjallisuudesta. Se on se sellainen ajatuksia herättävä kirjallisuus ja reflektoiva kaunokirjallisuus on sellaisia, mitkä on mun aivan lempparigenrejä. Tykkään myös spekulatiivisesta fiktiosta. Lasten ja nuorten kirjoja on alkanut lukea enemmän ja enemmän. Jotkut tietokirjat on aivan ihania. Taidekirjat ja sarjakuvat, historiallinen kaunokirjallisuus, se on kaikki tosi tärkeää. Se, mitä mä en lue ihan hirveästi, niin en tykkää lukea dystopioita, enkä true crime-kirjoja, enkä varmaan tuu lukemaan true crimea. Self-helpia en lue ihan hirveästi. Ja sitten mä en oo vielä ihan päässyt dekkareiden ja romantiikka-genren kirjojen pariin. Niistä saa siis antaa mulle suosituksia, jos tulee mieleen jotain sellaisia hyviä tärppejä aloittelijoille näissä genreissä, niin kirjoita tuohon kommenttikenttään. Sitten mä luen aika vähän semmoisia uteliaille suunnattuja elämänkertoja jostain julkiksista ja niiden elämän koettelemuksista. Toisaalta muutamat elämänkerrat, jotka on sellaisia historiallisia klassikokirjoja, niin ne on ihan siis mun absoluuttisten lempikirjojen joukossa, joten mitä se sitten taas tarkoittaa, niin en osaa sanoa. Ja en tykkää huonoista kirjoista. Siinä oli viimeinen kysymys. Kirjoita ihmeessä, minkälaisia ajatuksia tässä heräsi. Seuraavan kerran mä ajattelin, että mä teen nyt tämän vuoden
lempikirjoista kokoavan videon. Sitten mä ajattelin tehdä ehkä ensi vuoden lukemissuunnitelmista videon. Ja mä oon aloittanut sellaisen runouden lukemisvlogin. Niitä videoita on tässä seuraavaksi luvassa. Elikkä seuraavaan videoon. Moikka moi!